Huomenta ja terveistä Basecampiltä. Kello on 9.30. Kevät tulla jolkottaa, täällä linnut laulaa ja meikäläinen pisti tulet äsken. Ja tarkoitus on tehdä semmonen bushcraft-aamiaisten, ehkä semmonen niinku, ei nyt iso isä, mutta ehkä kummiseta. Tehdään hiiloksella tota täytettyjä perunoita, Rosamunda perunoita, mihin mä laitan vähän tota munaa ja juustorastetta ja pekonia ja paprikaa ehkä vielä, jos mahtuu ja näin poispäin. Siinä on yhdessä paketissa koko ruokaympyrä. Ei tarvitse vetästä kuin yhden tai kaksi sellaista ja voi lähteä siitä tota, jatkaa matkaa esimerkiksi retkellä tai pidemmälläkin vaelluksella. Tietty ne kamat jonkun verran painaa, mutta tota, päiväretkellä on ainakin sopiva setti. Tulkaa mukaan, pistä kanava tuosta alhaalta tilaukseen, jos et ole vielä sitä tehnyt ja lähdetään kokkailemaan. Sytytin tuossa nuotio ja tavoite on saada siis hiillos. Laitetaan ne perunat sinne hiilokseen, mutta sitä ennen vielä, kun tuossa on tota kunnon nuotio, niin laitetaan tätä, paistetaan pekonit. Sellainen vinkki, että pekoni kannattaa laittaa aina kylmälle pannulle. Ja pikkasen rasvaa. Silloin kun ne laittaa kylmälle pannulle, niin silloin niistä tulee rapeampia. Tämä tietenkin voi myös tuota paistaa tuossa suoraan tuossa ridilälläkin, jos haluaa. Tää nyt on ehkä silleen safeimpää silleen, ettei välttämättä tuota niin helpolla lennä tuonne nuotioon noin pekonit. Sitten kun pekonit on tipsiä, niin otetaan ne sivuun. Odottelemaan parempia aikoja. Aika rapeet tulee. Sitten mulla on yksi paprika, tämmönen suippo paprika. Ihan mikä vaan käy. Kannattaa vetää varmaan aika pieneksi biitiksi. Niin voisin kuvitella, että se on tässä tapauksessa parempi. Kirkonkellot soi aina sunnuntai-aamuisin. En ole sinänsä mikään uskonnollinen ihminen, mutta se on jotenkin tota, tämä on jotenkin kiva semmoinen sunnuntain merkki aina. Tässä on muuten hyvä tässä nuotiokokkauksessa se, että ei tarvi niin hirveästi varoa eikä siivota. Sitten myös kun nuo pekonit on vähän jäähtynyt, niin vedetään nekin silpuksi. Mutta ei kuitenkaan sotketa näitä sekaisin, koska mä en vielä tiedä, että kuinka paljon tätä paprikaa mahtuu. Noi perunat on itse asiassa aika pieniä. Mä en löytänyt eilen illalla lauantai-iltana semmosia kunnon isoja Rosamunda uuniperunoita. Ne oli vähän semmosia nyrkkiä pienempiinkin. Tää olisi niinku optimaalista, että yhteen perunaan menisi parikin kananmunaa, mutta mulla menee todennäköisesti vain yksi. Tärkeä asia meinas unohtuu. Tietenkin kahvit. Kahvit tulille. Tällä kertaa mulla on itse paahdettuja brassipapuja. Elikkäs, mulla on perunoita tällaisia tota, 4 kappaletta vajaa nyrkin kokoisia. Mä suosittelen, että tota, jos vaan mahdollista ja jos sulla on aikaa siihen notskilla ihan hirveästi, niin näähän voi esikypsentää uunissa, niin kuin mäkin tein. Nää oli jossain 150 uunissa. En mä nyt kattonut kelloa, mutta olisiko ollut 1,5 tuntia. Ei näistä tota... Katsotaan ensin vähän, että miten päin tää pysyy parhaiten niin kuin pystyssä. Jonka jälkeen vedetään tästä tätä vähän niin kuin hattu irti. Näin. Ja se esikypsentäminen helpottaa myös huomattavasti tätä kovertamista. Eli idea on se, että otetaan tätä perunaa täältä vähän vähemmäksi. Kannattaa tietenkin varoa, ettei kovera tota ihan tuonne kuoreen asti, sit se ei välttämättä enää kestä näitä täytteitä. Ehkä makuasia koverteleeks tätä hattua, mutta mulla on sen verran pienet nämä perunat, että mä ehkä tarvin tai lisätilaa, ei ole niin pahitteeksi tässä hommassa.
näytän yhden perunan ja sen jälkeen mä teen näitä kolme lisää vielä. Tää ei ole täysin välttämätön. Mut mä nyt tein näille tällaisen lähinnä alustan. Tehdään tästä vähän tämmönen niinku vene. Vedetään noin päädyt tolleen ja taittaa kiinni. Tää on hyvä tää folio, kun tätä voi vähän muotoilla tätä. Se oikeesti pysyy siinä. Sitten tänne voi iskeä mitä huvittaa. Mulla on tämmöstä cheddar raastetta. Tässä on sekoitus sekä keltaista että valkoista cheddaria. Pistetään sitä pikkasen tänne pohjalle. Sinne paljon mahu, jos on näin pieni peruna. Sitten mulla on tässä nämä muut höysteet, niin mä vähän niin kuin laittelen näitä tänne silleen joka väliin. Mä veikkaisin, että nämä tämmöiset kuivemmat kanat kannattaa pistää tänne pohjalle, koska kyllä se kananmuna sitten imeytyy niihin. Et mieluummin niin päin kuin, että laittaisit kananmunan pinnalle kellumaan näitä asioita. Sitten rikotaan se muna sinne. Mulla on vähän pippuria. Pippuri ja suola olisi voinut tunkea tuonne vähän niinku muuallekin, mutta meni nyt tällä tavalla. Ja vähän juustoraastetta pintaan. Sekin on makuasia, että haluatko rikkoa ton keltuaisen vai jätetäänkö se tuonne kokonaisena. Mä ehkä tykkään semmosesta vähän valuvasta keltuaisesta. Jätän se sen takia ehjäksi tuonne. Sitten vaan hattu päällä. Tää folio aika hyvin jeesailee, että tää pysyy tää paketti kasassa, mutta jos et käytä folioa, että laitat suoraan perunan tuonne hiilokseen, niin ei ole välttämättä huono idea terottaa esimerkiksi pari tulitikkuu ja iskee ne tosta kannesta läpi tonne perunaa kiinni, ettei tää lähde tosta toi kansi, mutta on tää on aika tiivis paketti ja mä teen näitä nyt lisää ja jatketaan sitten sen jälkeen. Sinne meni perunat köllimään. Nyt odotellaan, en tiedä kuinka kauan. Pistin tuohon yhden klapin kuitenkin vielä. Sain tuon kahvipannun vielä tuosta tulille. Ja kahvihan on olennainen osa aamupaloa, ainakin meikäläisellä. Ilman kahvia ei kyllä aamu lähde käyntiin ollenkaan. Kyllä mä tosiaan suosittelen sitä, että pistät ne tuohon folioon, jos vaan mahdollista. Siinä on nimittäin kuitenkin semmoinen, että jos se tila loppuu sieltä kesken, sieltä perunan sisältä, niin sitten tuo folio kuitenkin pitää sen, ne ei valu tuonne nuotioon ne ruuat. Mä huomasin myös semmoisen, että jos se, tai kun se käy se tila siellä vähin, niin kannattaa pikkuhiljaa sitä valkuaista ensin tiputtaa sinne, ennen kuin mulauttaa sen keltuaisen sinne päälle, koska kun se valkuaine niin kuin imeytyy sinne kuivempiin aineksiin, niin sinne tulee vähän tilaa ja sitten lopuksi se keltuaine siihen päälle ja sillä lailla.
äsken kurkkasin vähän tätä avasin kantta, kannattaa vähän reautella niitä kansia ja katsella mitä siellä tapahtuu. Ei ollut vielä ihan kypsän näköistä ja mä vähän siirtelin niitä. Vaihdoin niitä vähän paikkoja, näytti että yhdessä paikassa tuli vähän enemmän lämpöä kuin toisessa paikassa, niin kannattaa vähän vahtia niitä ja katsoa mitä tapahtuu, ettei se nyt ihan pala se perunan kuori siinä, mutta toisaalta sehän jää sitten, se voi jättää syömättä, se jää silleen niin kuin irtonaiseksi. Ja idea on se, että sieltä niin kuin kaavitaan sieltä sisältä vähän se ruoka ja sitten jätetään syömättä perunan kuori tai saa sen syödäkin, jos se on palannut ja näin poispäin. Unohdin sanoa, että on muuten ihan törkeä hyvää kahvia. Raakapavuista itse pahdin kotona. Mä tein myös videon siitä, kun mä pahdoin nuotiolla kahvia. Linkkaan sen tuohon ylös, jos haluat sen katsoa. Mun mielestä siinä ei ollut kauheasti järkeä, tai se on aika vaikeeta. Se pitää nimittäin vatkata sitä pannua koko ajan, vaikka se tuntuisi, ettei siitä ole mitään hyötyä ainakaan niin kuin alussa. Ja sitten ne palaa aika helposti. Et ehkä se kuitenkin, että kyllä se nyt ihan riittävän tuoretta on se, että paahtaa. Tai se on jopa liiankin tuoretta, että paahdat kotona lähtiessä se kahvia, koska kyllä sen pitää se niin kuin muutaman päivän levähtää. Mutta mä oon kyllä tietoinen, että esimerkiksi Etiopiassa se kahvirituaalihan on sellainen, että paahdetaan siinä ja jauhetaan ja kaikki tehdään siinä avotulella niin kuin saman tien. Et siihen asiaan niin kuin isot perinteet, mutta joku tykkää, joku ei. Mä en ehkä tykkää. Mun mielestä se ei ollut niin kuin ihan parhaimmillaan. Tää on nyt parhaimmillaan. Tää on paahdettu 7 päivää sitten ja on oikein hyvä. Ja hei muuta, jos sulla on joku mielipide tähän kun mä en tiedä huomasiko kukaan, mutta mulla oli ennen nappimikki tässä ja mä oon siirtynyt tämmösen se kurkistaa täältä tämä niin sanottu dead cat. Siirtynyt tämmösen onks tää nyt haulikkomikki vai mikä tää nyt on? Ainakin ottaa varmaan tuulta vähän enemmän. Mitä oot mieltä? Haluatko näitä ambienssiääniä tähän kirkon kelloja ja variksia? Vai onko semmonen cleanimpi puheääni sun mielestä parempi? Pistä vaikka siitäkin kommenttia tuohon videon kuvaus tai tuonne kommenttikenttään. Sit maistetaan. Näkyykö tää äsken kameralle? Näytetään nyt uudestaan. Koostumus tuntuu just sellaiselta oikealta. Ei oo niinku mennyt mitenkään kuivaksi. Tuo keltuainen tossa tuntuu vähän niinku löysältä. Just sellainen niinku mistä mä tykkään. Mut mä just tajusin, että mä tein kammottavan virheen. Mulla ei oo se riratsaa nyt täällä messissä ollenkaan, mutta koska se on aamiaiskastike numero 1. Ja eikö se niin ole, että perunassani kuoret on kaikista terveellisimpiä. Tää on mahtavaa. Pikkasen suolaa lisää kaipaisi, mutta niin pikkasen, että mä en edes jaksa kurottaa sitä tuolta. Mä suosittelen tätä. Erittäin vahva suositus. Mutta jos meet päiväretkelle, niin esikypsenä niitä perunoita. Mä en tiedä muuten, se saattaa se kypsytysaika olla joku tunninkin helposti. Niin se on aamiaiseksi aika pitkä aika. Tai aamiaisella aika pitkä aika. Tätähän voi syödä tietenkin lounaaksi tai
ihan milloin vaan. Mut kyllä tää silti niinku toimii mun mielestä parhaiten aamupalalla. Pakko näyttää tätä vielä jotain niin. Tää on niin houkuttelevan näköinen, ettei mitään järkeä. Mulla on tänä viikonloppu vähän semmonen kuvausviikonloppu. Mä kuvaan tänään toisenkin videon vielä, entäs nuotiolla, mutta sisätiloissa esittelen näitä mun kamerakamoja, pieniä uutuuksia sillä rintamalla. En oo ostanut uutta kameraa, mutta pikkasen lisätarvikkeita, mitkä vähän helpottaa tätä mun tekemistä. Siitä mä toivoisin kommenttia, että onko tää Deadcat-mikki täällä kameran suunnassa, onko se hyvä vai huono asia. Siinä on varmaan niin kuin, se helpottaa mun tekemistä, mutta sit välillä tää mun ääni ei välttämättä ole niin kirkas kuin se oli sillä lavalier-mikillä, mutta ei siinä mitään. Kiitti kun olit taas mukana meikäläisen aamupalalla ja pistä kanava tilauksia, jos et ole vielä sitä tehnyt, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!